Tuohan tarvittaa hiittää. Kohta aina tuolla. Otetaan niin, tuolla on vähän tarkkaan. Koneet. Se on -1 ja ihan nousunen etu. Pistää käymään valitsemalla tyylillä ja lähtee menemään. Lähtö suora ja vasemmalle lähdetään kiertämään rata normaali. Kello on tuossa hieman ruosteisessa tolpassa. Käy kello 12.14. Ei tarvi laskea mitään. Se on 12.14. Sitten on homma kun te tulette seuraavan kerran tosta alas, se reitti on muutettu niin, että lähdetään ton ylämäkkeen niin kuin äsken. Eli ensin kierretään koko Ei kierretä. No tästä pää suora, kun olette tuossa selän takan hommaa niin kuin äsken. Te ette tiedä mitään mitä täällä tapahtuu, aika sama reitti kuin äsken. Jos mä laitan, kun mä käännän tämän 5 sekunnin taulun, 5 sekunnin aikana puomi pamahtaa. Jos se jää näin, sammuttakaa pyörä. Ei vedetä nadu. Joku on ennallaan. Oikea käsi ylös. Kun puomi pamahtaa alas, sit rattiin. Jos olisi tarvittu, niin kello on nyt kädessä, niin en mä tiedä kun se on. Kenen pettää hermo?